Joko oot kuullut uudesta luottotietorekisteristä ja siihen liittyvästä sähköisestä asiointipalvelusta? Jos et, niin kannattaa jäädä kuulolle, nimittäin tämä rekisteri vaikuttaa meihin kaikkiin. Positiivista luottotietorekisteriä ylläpitää Verohallinto. Siihen kerätään tiedot kaikkien yksityishenkilöiden luotoista. Meidän yksityishenkilöiden ei tarvitse tehdä mitään tämän rekisterin eteen, vaan tiedot siihen toimittaa luotonantajat. Positiivisen luottotietorekisterin tarkoitus on parantaa luotonantajien kykyä arvioida luottoa hakevien luottokelpoisuutta sekä ehkäistä kotitalouksien ylivelkaantumista. Sähköisen asiointipalvelun kautta voit nähdä kaikki sinulle myönnetyt luotot yhdellä kertaa. Rekisteristä näet kaikki luottoihin liittyvät yksityiskohdat, kuten korot ja lyhennykset. Rekisteri tarjoaa hyödyllistä tietoa veloistasi, jota voit käyttää apunasi suunnitellessasi rahan käyttöäsi tai laatiessasi budjettia. Jos luotolla ostaminen tuntuu lähteneen lapasesta, niin voit myös halutessasi asettaa itsellesi vapaaehtoisen luottokiellon sähköisen asiointipalvelun kautta. Positiivinen luottotietorekisteri voikin olla ihan hyödyllinen työkalu omassa talouden hallinnassa. Jos jokin asia jäi askarruttamaan positiivisesta luottotietorekisteristä, löydät sitä lisää tietoa osoitteesta kuluttajaliitto.fi/positiivinen luottotietorekisteri.